No se tarina on vähän mielenkiintoinen, kun se Wikipedia-artikkelikin sanoi, että eikä yksikään selviytynyt. Ok. Tääkö sen biisi? Voi vitsi. Mikä Freedom Dime, millä spotilla se on tällä hetkellä? 48. Max Modes listalla vai? Eikö Almoins listalla? Okei. Tekis niin kova mieli oppia joku listalevy ja alkaa pelaa runeisiin, mut kun mulla kestää aina joku viikko oppia koko levu. Vitsi, mä vihaan tää shit. Kuinka kauan Vallu sulle yleensä menee oppia joku levu, vaikka listalevy? En mä tiedä, mä en oo niinku hetkelle arnannut silleen kokonaan. Juu. Niin, no sä vaan nyt tällä hetkellä vaan niinku lopetat näiden dragäämisen periaatteessa. Niin. Niin kun mä finishasin Shimmerin, sit mä finishasin se Mä Golden. finishasin itse pöydällä. Tiedetään. Kun mulla menee aina mulla meni tyyli viikko oppii Iiris kokonaan. Se on aika paha. No en mä tiedä onko se paha, kun kumminkin kalista leveli ja se on vähän learny se leveli. Kun mä halusin pelaa kaikkea tommoista hauskaa gameplaytä, mitä vaikka just Iiriksessäkin on, mut kun mulla menee aina ikuisuus vaan oppii. Hard Machine. Se on se tylsä. No, Hard Machine. Niinku holy rollaus. Se on niinku paskin suositus ikinä. Joo, mä vaan rage peittoa. Mä en usko. No siis... Mulle se ois niinku ihan hyvä leveli, koska se on niinku mun gameplay style. Mut ei varmaan sulla. Tarkoitat varmaankin skillsetti. Niin, skillsetti. Mitäs musta tuleva challenge-pelaaja? Joo. Se ois Aura. Homma Tosiaan Suomen. Aura challenge ei oo vieläkään vedetty. Pitäisikö sulla se finishaa? Vittu mä en osaa kirjoittaa. Mitä mulla on tässä tapahtuu? 66? Mulla on 92, mä vannon. Miksi tää on näin tumma yhtäkkiä? Tää ei oo vissiin tallentanut. Vitsi tää shippi. Juu, halo. Moro. Moro pikku jahu. 60. Älkää pommittako. Yritys. Ai. Juu, sori, pikkuröyhtäyksen. Onks toi Oblivion? Joo. Joo. Tänään mä voisin oikeesti mennä Devotionia grindaamaan. Mä heräsin tässä pari tuntia sitten, 3 tuntia sitten. Joo. Pitäisikö
korjaa unirytmikin nyt kun... Se on vähän päin perus. Holy nerves oikeesti äijä. Mä oon herännyt Mä luulin, että olet joka samasta toista päivä ennen sanaa. Joo. No ei, kun mä oon pitkällä. Mun leveli on saanut 2 dislikea, vitun siistii. Tai toi challenge, minkä mä laitoin tonne GD Suomeen. Joo se. Joo, kannattiin mennä testaamaan. Mun Sabir No, Challenge mitä jos on en? saanut No, dislikeä, sitten mä koska... oon surullinen. Kato vähän myöhemmin. Joo. Ei mitään, mä pakota ketään. No ei mä nyt noin nopeasti painanut. Vittu mulla on 6 alimpana, tai no ylimpänä tämä vitun Devotion. Vittu tullut niin paljon kaikkia sidequesteja viime aikoina. Jumalauta, tonne tulee 5 AM kysymysmerkki. Mä en low-key tiennyt tota. Aika hullua. Ei se ollut siinä Definitive Editionissa. Oho vittu, miksi mulla on tää peli 60 fps? Miksi se on physics bypass päällä itessä? Niin mä vittu eilen pelasin Denoimentti. A swing and a miss. GG, vittu. Pro review pop off. Yes! No, onneksi olkoon. Vittu!